Tylsää. Miksei Nelli olla kotona? Minä haluan kaverin. Mistä rauhoittu? Onkohan kenelläkään meidän sukulaisen sinun ikäistäsi vastaan? Vai mikä saa nyt tänne leikkimään? Ei, minä haluan Nelli. Nelli ei voi tulla nyt. Katsos Risto, hehän vanhat luokkalaiseni ja heidän tyttärensä. Hän on näköjään voittanut jonkun laulukilpailun. Pitäisikö minä soittaa ja onnitella heitä? Mutta mitä minä oikein sanon? Sanonko, että täällä on rauha rappaaja vai sanonko, että minä olen se, joka on virkannut hänet viimattuun? Kyllä soitan heille. Risto, hei Tillas! Meitä pitää olla sillä, kun Kamille tulee. Ja muista, että hän on meidän piirissä. Risto kuvittelee, villassa alaa kuuluisi, eikö olekin hienoa? Hei, tervetuloa! Päivää, Rauhan. Päivää. Pitäkää huolta tyttäristämme. Me lähdemme nytkin palaamaan laulukilpailuun. Muista harjoitella kilpailua varten ja pidä ryhti suorina. Näkemiin. Näkemiin. Kamilla on löytynyt. Varastaa laulun saat. Hyvä. Mainiota. Napataan hänet ja etsitään hänen piilopaikka likalle. Minä olen kiire. Juostaan. Laulukilpailun jalkan. Mutta minä voin vielä ehtiä.